Somessa on levinnyt äänestys, jossa kysytään, ketä ilman Suomi olisi parempi paikka elää. 5 eniten ääniä saaneista henkilöistä 3 on tehty katoamisilmoitus. Jos se saa viimis jäämättä kiinni, niin miksi lopettaisi siihen? Koska sä autat meitä, Sorjonen. 1 lupas auttaa, jos me annetaan sille. Mitä se toivoo? Lassi Maasala. Mä sanoin, että tapaan Sorjosen. Oletin nyt toisen Sorjosen. Mä tiesin sen vaaran, mutta mä tein sen silti. Sä et voi syyttää tosta itteensä. Eikö tää ole poliisiasia? Sä oot aina halunnut tietää, että mitä mä teen työkseni. Mä en tee tällaista. Tuomari on tosiaan lähellä, mutta ei sillä tavalla kuin sinä luulet.